Hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan mä aloittelen tässä ja mun aiheena on TB-riski eri osissa maatamme ja rokotussuositukset. Ja tästä sisällöstä ihan vaan lyhyesti, että käydään aluksi läpi hiukan millainen tauti tämä puutiesautuledus eli TB on. Sitten katsotaan millainen riski tosiaan eri alueilla Suomessa on ja käydään läpi hiukan rokotussuositusten perusteita ja rokotesuosituksia. Ja sitten mulla on ilo teille esitellä ihan meidän uusi palvelu eli tämmöinen interaktiivinen kartta, jossa nimenomaan sitten esitellään tätä TB:n esiintyvyyttä ja rokotussuosituksia tartuntapaikkakunnittain. Mutta mennään sitten itse tähän tautiin, eli mikä on puutiaisaivotulehdus, eli TB. Eli tämähän on flaviviruksiin kuuluva viruksen aiheuttama aivotulehdus. Ja TB-virusta on kolmea eri tyyppiä. Meillä on eurooppalainen, eli läntinen, siperialainen ja kaukoiden tyyppi. Ja meillä Suomessa esiintyy tosiaan sitten näitä kahta ensimmäiseksi mainittua ei tätä kaukoidän tyyppiä. TB-virus leviää pääsääntöisesti näiden Ixodes-puutiaisten pureman välityksellä. Ja siitä tämä on hankala tauti, että se virus tarttuu jo muutamassa minuutissa sen punkin syljen välityksellä ja pureman alkuvaiheessa. Puutiaisellahan on kolme eri kehitysvaihetta ja tosiaan myöskin nämä nymfit ja toukat voivat levittää sitä virusta. Tyypillisimmin se on kuitenkin aikuinen punkki tai sitten tämä nymfi. Laitoin tähän vielä loppuun senkin, että tämmöinen suolistotartunta on myöskin mahdollinen, mutta se on lähinnä niissä maissa, joissa lampa- ja vuohen pastoroimatonta maitoa käytetään ravintona. Ja tämä tietysti on hyvä matkailijan huomata, mutta Suomessa meillä ei tämmöisiä tartuntoja ole todettu. No millaisia oireita sitten tämä tauti aiheuttaa, niin tämä on tämmöinen tyypillinen kaksivaiheinen taudin kuvaltaan ja näitä oireita ilmenee vain noin 10-30% tartunnan saaneista. Itämisaika on yleensä 4-28 vuorokautta tai sillä vaihteluvälillä, yleensä se on noin viikon. Ja tämä ensimmäinen vaihe tässä taudissa, niin yleensä henkilölle tulee kuumelua ja tämmöistä epämääräistä sairauden tunnetta. Ja tämä jakso kestää noin 4-7 päivää ja useimmilla tauti sitten loppuu tähän. Sitten jos edetään siihen toiseen vaiheeseen tai henkilöllä tulee lisää oireita, niin se on noin kolmannes henkilöistä, jotka saa tämän toisen vaiheen. Ja tyypillisimmät oireet silloin on kuume, päänsärky, niskajäykkyys, valonarkkuus, pahoinvointi ja sitten myös tämmöisiä vakavampia neurologisia oireita. Kuolleisuus on tautiin onneksi pieni, mutta sitten jälkioireita on tosiaan esiintyy merkittävällä osalla. Ja tämmöisiä tavallisempia jälkioireita on ärtyneisyys, muisti- ja keskittymisvaikeudet, kuulovauriot, raajanhalvaukset ja lihasheikkous. No ne oikeastaan siitä taudista sinänsä ja millä tätä sitten voidaan ennaltaehkäistä. Meillä on tehokas rokote, jota suositellaan TB-riskialueilla. Tuija sitten puhuu tästä rokotteesta ja rokottamisesta lisää. Aina kun liikutaan tämmöisellä alueella, jossa puutiaisia esiintyy, niin on hyvä pukeutua pitkähihaiseen ja lahkeeseen vaatetukseen, laittaa ne lahkeet sinne sukkien sisään ja käyttää myöskin hyönteiskarkotetta. Tähän TB:hen ei tämmöinen perinteinen punkkisyyni kerran vuorokaudessa auta juurikin siitä syystä, niin kuin mä äsken tuossa mainitsin, että tosiaan se tarttuu todellakin nopeasti siitä punkin puremasta. Tähän dialle mä laitoin sitten tämmöisen tietoiskutaulun, jota me ollaan paljon käytetty esimerkiksi somessa. Halutaan korostaa sitä, että punkkirokotetta ei ole. Ja se, mikä on tärkeää myöskin, niin riskialueella tosiaan vain 1-2% punkeista kantaa tätä puutiaisaivotulehdusta. Eli se on hyvä muistaa. Sitten siellä, kun te olette tietysti asiakkaiden tekemisissä, niin meillä on tämmöinen ohjeita suojautumiseen ohje,
jota voitte tulostaa sieltä meidän sivuilta, eli puutiaisten levittämät taudit. Tämmöinen PDF-värillinen, jonka voi sitten, siellä on erilaisia suojautumisohjeita ja hiukan tätä yleistietoakin. Sekä borreliosista että puutiesaivotulehduksesta. No meille THL:hän nämä tapaukset tulee siten, että kliiniset laboratoriot ilmoittaa meille TP-vastainen löydökset. Ja sen jälkeen, kun meille tulee tieto siitä, niin me odotellaan hetki ja sitten me otetaan yhteyttä sairastuneeseen ja pyritään haastattelemaan sitten kaikki sairastuneet, jos me ei tätä tietoa tartuntapaikasta löydetä sairaskertomustiedosta. Me ollaan viime vuonna nyt sitten lisätty sillä tavalla rekisteriin tietoja, että meillä näkyy myös siellä teille etäkäyttäjille, sairaanhoitopiiriin ja terveyskeskusten etäkäyttäjille ne tartuntapaikkatiedot, mitä me ollaan täällä kerätty, sekä sitten oireiden alkamisajankohta. Tähän nämä kaksi kuvaajaa otin ja oikeastaan ensimmäinen kuvaaja kertoo meille viimeisen 10 vuoden aikana tapausmääristä. Ja jos me katsotaan sitä tarkemmin, niin me huomataan, että 2010-2014 meillä oli aika tasasta tämä esiintyminen, noin 40 tapausta vuosittain. Sen jälkeen on sitten tapausmäärät kasvanut ja huippuvuosi tuossa 2017. Nyt sitten kahdesta viime vuodesta voidaan havaita, että jopa tämmöistä pientä vähenemistäkin on tapausmäärissä tapahtunut, mutta tietysti täytyy katsoa eteenpäin ja sitten nähdään vasta, että mihin tämä tilanne kehittyy. Se toinen kuva siinä oikealla, niin siinä on viime vuoden tapausmäärät kuukausittain. Ja niin kuin hyvin kuvasta näkee, niin tietysti heinäkuu, elokuu ja syyskuu on niitä kuukausia, jolloin näitä tapausmääriä eniten sitten raportoidaan. No millainen tartuntariski on sitten Suomessa? Suurissa osassa maata meillä on hyvin pieni riski sairastua. Ja viimeisimmän, joka me tässä tiedotteessakin, joka tässä juuri tällä viikolla annettiin julkisuuteen, niin kerrottiin se, että 4/5 kunnassa ei näitä tautitapauksia esiinny lainkaan. Eli riski on jo sillä tavalla ajateltuna niin hyvin pieni. No tautia esiintyy etenkin sitten saaristossa ja rannikkoalueilla. Nämä alueet on usein hyvin rajoittuneita. Esimerkiksi voi olla hyvin pieni saari tai suuresta kaupungista semmoinen pieni kaupunginosa, jossa tavataan tätä tautia. Vuonna 2018 me tehtiin näille haastatteluille hiukan tarkempi kysely siitä, että millä tavalla he luonnossa liikkuu noin yleensä. Ja sen aineiston perusteella niin me todettiin, että tartuntariski on kasvanut näillä riskialueilla yleensä rantalehdoissa, heinikoissa ja varvikoissa liikkuvilla, esimerkiksi marjastajilla ja sienestäjillä. Kalastajat on yksi tämmöinen ryhmä ja sitten esimerkiksi suunnistajilla. No sitten tietysti kun me suomalaiset olemme mökkikansa ja mökkejä on paljon saaristoissa ja suurien järvien rannalla, niin veneilijät ja mökkiläiset oli myöskin yliedustettuina tässä joukossa. Ja sitten on vielä lemmikkieläinten omistajat, erityisesti koiranomistajat, jotka tietysti ulkoiluttavat ja liikkuvat paljon luonnossa. Ja eläin voi toki sitten tuoda myös sen puutiaisen turkissaan sisälle. No sitten me tehdään tosiaan täällä sitä riskinarviointia rokotussuositusten perustaksi. Ja THL:n tavoite tosiaan on arvioida Suomessa ne alueet, kunnat, kaupungit ja rajatummat maantieteelliset alueet, joissa puutiaisaivotulehduksen ilmaantuvuus on niin suuri, että se rokottaminen kansallisen rokotusohjelman rokotteella on perusteltua. Muidenkin alueiden ja rajattujen alueen rokotusten tarpeellisuutta arvioidaan
Ja sitä tehdään samalla tavalla kuin näiden kuntienkin arviointi, eli ilmaantuvuuslaskelmilla ja tapausmääriin perustuen. Me ollaan nyt viime vuosina pyritty kehittämään tätä seurantaa ja riskinarviointia, ja tämä tartuntapaikkatieto pyritään keräämään jopa postinumeroalueittain, jos se vaan on mahdollista. Ja tämä tietysti tukee sitä, että me pystytään myös tarkemmin sitten näille rajatuille alueille antamaan näitä rokotussuosituksia. No menetelmällä, niin kuin mä tuossa jo aiemmin sanoin, niin me lasketaan tämmöinen pitkän ajan ilmaantuvuus, eli ensisijaisesti 5 vuoden liukuvan keskiarvo ja 100 000 asukasta kohti. No niin, ja sitten niin kuin mä alussa sanoin, niin on tänään ilo kertoa hiukan tästä tarkemmin tästä meidän interaktiivisesta kartasta, joka on nyt sitten ihan tällä viikolla julkaistu. Ja tässä kartassa on 3 karttalehtistä, joissa siis tartuntapaikkakunnittain esitetään puutiesautuledustapausmäärät. Se on tältä 5 vuodelta, plus sitten viime vuoden tapaukset olemme myöskin sinne laittaneet. Sitten ilmaantuvuus, tämän 100 000 asukasta kohden, sekä sitten vielä viimeisellä karttalehdellä kansallisen rokotusohjelman ja rokotussuositukset näillä tartuntapaikkakunnilla. Tässä on ihan hyviä ominaisuuksia tässä Atlas-kartassa. Karttaa päästään zoomaamaan niin, että se kunta ehkä, josta ollaan kiinnostuneita, niin saadaan sieltä vähän paremmin esille. Voidaan katsoa karttaa myöskin sillä tavalla, että valitaan alueen rajoitus, jos halutaan esimerkiksi sairaanhoitopiirin tilannetta katsoa. Sitten me ollaan tänne karttaan, ihan se näkyy nyt vähän pienellä siellä, mutta vasemmassa alakulmassa on informaatio-osuus, jossa kerrotaan, mitä kartalla on esitetty. Ja löytyy sitten täältä oikealtakin puolelta vielä ohjeet tämän kartan käyttöön sekä tulostus. Mä olen laittanut tuohon otsikkoon nyt tuommoisen hyvin hankalan näköisen www-osoitteen, mutta jos te menette sinne puutiesaivotulehdus ja puutiesaivotulehduksen esiintyvyys sivulle THL:ssä, niin löydätte myös tämän kartan sieltä ja linkin. Käydään sitten nämä 3 karttalehtistä hiukan tarkemmin läpi, että mitä sieltä nyt sitten löytyy. Ja ensimmäisenä siis tapausten lukumäärä vuosina 2015-2019. Ja mulla toi punainen nuoli tuolla vasemmalla ylhäällä on nyt. Mä olen klikannut siitä siis tapausten lukumäärät. Ja sen alapuolella on tämmöinen luokat-osio, jossa sitten nähdään, että se kunta, mikä on nyt kartalta valittu, niin siellä on ollut tapauksia 6-10 tämän 5 vuoden seuranta-ajanjakson aikana. Ja sitten jos katsotaan ihan sitä karttaa siinä keskellä, niin sieltä mä olen valinnut nyt Simon kunnan. Ja nähdään, että 5 seurantavuoden aikana on 9 tapausta todettu ja viime vuonna 1. Nämä samat tiedot sitten voi tosiaan klikata myöskin tästä oikealta puolelta alue- ja arvolaatikosta, eli sieltä valitsee sitten vaan kunnan, jota haluaa tarkastella. Tässä me nähdään tosiaan nyt ihan suuruusjärjestyksessä tai siinä järjestyksessä, että Paraisilla on 5 vuoden seurantajakson aikana todettu eniten tapauksia 69, Ahvenanmaalla 48 ja Lohja seuraavana 32 tapausta. Ja vielä sitten tämmöinen kuvaaja siinä oikealla alakulmassa, jota nuoli osoittaa. Siinä ei nyt lue sitä Simoa, mutta kun te itse sitä klikkaatte hiirellä, niin siihen tulee se Simo sitten lukemaan. Ja se tosiaan näyttää, että jos meillä on tapausmäärät kaikki tässä, niin näyttää, että missä kohtaa Simo on sitten verrattuna muihin kuntiin. No sitten jos valitaan se seuraava karttalehtinen, eli sieltä vasemmasta yläkulmasta ilmaantuvuus, niin tähän mä olen nyt sitten valinnut 1 kunnan, Kustavin kunnan, jossa ilmaantuvuus on ollut yli 15 per 100 000 asukasta. Ja siitä karttalehdeltä me nähdään, että siellä ilmaantuvuus on ollut 29,6. Ja samalla tavalla toimii siis tämä alue- ja arvotaulukko siellä oikealla puolella. Ja samoin myöskin ilmaantuvuudesta tulee se kuvaaja sinne oikealle alakulmaan.
No sitten ennen kuin mennään siihen viimeiselle karttalehdelle, eli missä meillä on rokotusohjelman alueet ja rokotussuosituksen alueet, niin käydään vähän läpi lyhyesti näitä rokotussuositusten perusteita. Silloin, jos ilmaantuvuus ylittää 15 tapausta per 100 000 asukasta kohden, niin rokotuksia suositellaan kaikille, jotka oleskelevat pidempiaikaisesti tällä alueella. Siellä on tällaisella alueella maksuton kansallinen rokotusohjelma asukkaille ja kesäasukkaille. Muille henkilöille tämä rokote on omakustanteinen. Ja näistä kansallisista rokotusohjelmastahan päättää sosiaali- ja terveysministeriö. Jos sitten ilmaantuvuus on yli 5 tapausta per 100 000 asukasta, rokotuksia suositellaan luonnossa liikkuville asukkaille ja mökkiläisille, ja tämä rokote on omakustanteinen. Sitten ilmaantuvuuden ollessa 1-5 tapausta, niin meillä on tämmöinen ylimääräinen ehto siihen. Alueella on esiintynyt tapauksia kahtena peräkkäisenä vuonna tai vähintään 2 tapausta yhtenä vuonna. Ja tällaisilla alueilla TB-rokotusta kannattaa harkita, jos liikkuu luonnossa erityisen paljon. Ja erityisen paljon me ollaan määritelty sillä tavalla, että noin 4 viikkoa alueella liikkuville. Tämä rokote on myöskin omakustanteinen. Sitten jos ilmaantuvuus on alle 1 tapausta per 100 000 asukasta, niin tämä riskin on katsottu olevan hyvin pieni, jolloin TB-rokotuksille ei yleensä ole perusteita. No sitten laitoin taulukon muotoon ne samat asiat, jotka löytyy tosiaankin sieltä interaktiiviselta kartalta, mutta on ihan mukava katsoa ehkä ne tässä kerran yhdessä läpi. Tässä on ne kansallisen rokotusohjelman alueet ja meillä tosiaan ensimmäinen alue on ollut Ahvenanmaa, jossa kansallisen rokotusohjelman rokotukset on aloitettu jo 2006. Mä oon myöskin sen ilmaantuvuusluvun sitten lisännyt siihen viimeiseksi. Sitten Paraisilla ja Simossa on aloitettu rokotusohjelma 2017. Kemin eteläiset kaupungin osat Kotkan saaristo, Lappeenranta, Sammonlahden kaupungin osa ja Raahe, Preiskarin saari, niin täällä rokotusohjelma on, tai näillä alueilla on aloitettu 2018. No sitten Lohjanjärven saaristoalue. Lohjanjärven lounaisosissa havaittiin 2018 tapausten lisääntyneen ja rokotusohjelma aloitettiin siellä järven lounaisalueella 2019. Tänä vuonna sitä aluetta on laajennettu niin, että tosiaan se käsittää nyt sitten Lohjanjärven saaristoalueen. Tänä vuonna on aloitettu sitten uudessa kunnassa Kustavissa nämä rokotukset. Sitten muut alueet, joille se rokotussuositus on annettu, niin tässä taulukossa Hailuoto, sitten on Muu Lohja, käsittää siis ne alueet, jotka eivät kuulu tähän Lohjanjärven saaristoalueeseen, Taipaansaari, Lapinlahti ja Luoto. Näillä alueilla sitä rokotetta suositellaan kaikille luonnossa liikkuville asukkaille ja mökkiläisille, jos tosiaan viettää paljon aikaa siellä luonnossa. Ja tämä rokote on omakustanteinen. Sitten meillä on alueita Kirkkonummi, Naantali. Taas on kirjattu Muu Kotka, joka siis koskettaa sitä muuta aluetta, mutta ei Kotkan saaristoa. Samoin Lappeenranta. Sammonlahti ei kuulu tähän. Sekä sitten Turku ja erityisesti Turun saaristo ja Espoo vastaavalla tavalla, erityisesti Espoon saaristo. Helsinkiin on tänä vuonna annettu ensimmäisen kerran rokotussuositus, koskee hyvin pientä aluetta, Etelä-Laajasalo, Jollas sekä Kivinokan alue. Ja näillä viimeksi mainituilla alueilla niin tosiaan rokotetta suositellaan luonnossa erityisen paljon yli 4 viikon ajan liikkuville henkilöille. Ja tämä rokotus on myös omakustanteinen. No sitten tämä on tosiaan se kolmas karttalehtinen. Ja nämä äsken mainitut asiat löytyy täältä karttanäkymältä.
Eli sieltä mä olen vasemmasta yläkulmasta klikannut kansallinen rokotusohjelma, rokotussuositukset, ja luokkakohdasta mä olen nyt valinnut sieltä sitten semmoisen kunnan, jossa on sekä rokotusohjelma että rokotussuositus annettu. Ja tässä näkyy nyt sitten Lohjan suositus, eli Lohjanjärven saaristoalue, niin kuin äsken mainitsin, niin siellä on kansallinen rokotusohjelma ja rokotetta suositellaan myös kaikille alueella pidempiaikaisesti oleskeleville henkilöille. Ja sitten muualle Lohjalle on annettu sitten suositus mökkiläisille ja asukkaille. Ja tuolta alueen ja arvotaulukosta niin nähdään, että Lohja on siellä aktiivisena. Sitten tämä oikealla alakulmassa oleva kuvaaja, niin se oikeastaan kertoo meille semmoisen hiukan yksinkertaisessa muodossa, että suurin osa Suomen kunnista, niin koska on tällaisella harmaalla merkattu, niin rokotussuosituksia ei tosiaan näissä kunnissa ole lainkaan. Vielä toinen kuva sitten. Halusin näyttää teille vaan vähän näitä kartan käyttöominaisuuksia. Jos haluatte suoraan tiedon siitä esimerkiksi, että missä nyt kansallinen rokotusohjelma on missä kunnissa, niin voitte suoraan sieltä vasemmalta olevasta lokerosta niin valita sen ensimmäisen, ja ne, silloin nämä kunnat, joissa se kansallinen rokotusohjelma on, niin tulee näkyviin karttaan punaisella. Ja sieltä mä olen sitten tarkemmin klikannut vielä Lappeenrantaan, jossa sitten nähdään se Lappeenrannan suositus. Mutta tämän tyyppisesti kartta toimii, ja toivon, että kaikki käyvät sitä itse kokeilemassa. Ihan loppuun sitten vielä hiukan TB:n epidemiologian muutoksista. Muutoksiinhan vaikuttaa tietenkin useat eri tekijät, ja niin kuin mä aiemmin sanoin, niin tapausten määrä on viimeisen 10 vuoden aikana kasvanut. On mahdollista, että tietoisuus on lisääntynyt. Diagnostiikka selittää ehkä osaltaan tapausmäärien kasvua. Sekin on mahdollista, että se on Suomessa ollut hiukan alidiagnostisoitu ja lievät tapaukset ei välttämättä ole edes tulleet ilmi. Eikä yleensä tule. Meillähän rekisteriinkin ilmoitetaan tosiaan, tai ne, jotka tapaukset meille rekisteriin tulee, on yleensä vakavia tapauksia, yleensä sairaalahoitoisia tapauksia. Ennustemalleja on aika vaikea laatia, monet eri tekijät vaikuttaa tosiaan. Toki puutiaisen tiheyden muutokset ja mahdollisesti sitten pidentynyt kausi, eli se, että jos meillä kesäaika tai kevät tai syksyaika ja talvi kapenee ja meillä on pidempi aika punkin liikkua luonnossa, niin sekin mahdollisesti vaikuttaa. Puhutaan paljon ilmastonmuutoksen vaikutuksesta ja siitä, että punkitkin siirtyy sitten pohjoisemmaksi tai sen levinneisyys sitten laajenee. Me ollaan täällä THL:ssä havaittu tartuntoja uusiltakin alueilta. Joskus se on niin, että se on vain hetkellinen, mahdollisesti muuttolinnun tuoma pieni punkki populaatio jollekin alueella, joka sitten saattaa olla niin, että tässä pidemmän seurannan aikana niin alueelta ei enää havaita uusia tapauksia. Mutta tautitaakka on toki myös kasvanut alueellisesti joillain alueilla. Yksi tämmöinen tietysti on se Lohjan saaristoalue, jossa nyt kahden viime vuoden aikana on näitä tapauksia todettu. Me pyritään täällä tosiaan kehittämään tätä seurantaa ja riskinarviointia ja pyritään entistä tarkempaan tartuntapaikan määrittelyyn. Toki tämäkään ei ole aukotonta, että tietysti aina seuraavana vuonna voi jollakin uudella alueella olla niitä tapauksia, jotka sitten saadaan selville, kun rekisteritietoja tarkastellaan. Tämä rokotesuositusten alueellinen arviointi on hyvin tärkeää, mutta toki sitten kustannusvaikuttavuuden arvioinnillakin on merkittävä rooli tässä päätöksenteossa. Loppuun vielä mainitsen, että THL on mukana nyt tämmöisessä Suomen Akatemian rahoittamassa tutkimuksessa vektorivälitteiset taudit ja ilmastonmuutos Suomessa. Kartoittamista, mallintamista ja torjuntaa. Pyritään niitä riskiä selvittämään, ja puutiaistaudit on tietysti yksi tärkeä osa tätä tutkimusta.
Mutta tässä mulla kaikki tällä kertaa. Tuija varmaan sitten jatkaa.